Jossa on Aismanin jahti. Puskissa vaani paparazzi. Aisman jälleen lyö käyttöön. Paparazzille perseet näyttöön. Pukeudutaan gorillapukuun, tulkaa. Tutustutaan Hankoon, Turkuun, tulkaa. Aismanin kanssa gorillapukuun, tulkaa. Tutustutaan Hankoon, Turkuun, tulkaa. Tässä gorillan kööri. Aisman alauma direktööri. Aismanin pullon korkki aukeen. Tyvyt gorilla asolle laukeen. Pukeudutaan gorilla pukuun, tulkaa. Tutustutaan Hankoon, Turkuun, tulkaa. Aismanin kanssa gorilla pukuun, tulkaa. Tutustutaan Hankoon, Turkuun, tulkaa. Tutustutaan Hankoon, Turkuun, tulkaa. Aismanin kanssa gorillapukuun, tulkaa. Tutustutaan Hankoon, Turkuun, tulkaa. Pukeudutaan gorillapukuun, tulkaa. Tutustutaan Hankoon, Turkuun, tulkaa. Aismanin kanssa gorillapukuun, tulkaa. Tutustutaan Hankoon, Turkuun, tulkaa. Tulkaa, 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 tulkaa. Juomaa sieltä säätänä.